Hei, parallaan taas kaikki TCP täällä ja tervetuloa City Skylinesin pariin. Helsingissä on tapahtunut tässä välillä pieniä muutoksia. Rakensin kissitten saaren ympärille. Tarkoitus olisi tähän saarelle jossain vaiheessa rakentaa huvipuisto meille. Mulla on jotakin huvipuistoasetteja ja sun muuta. Samalla vähän lisäsin maata tänne, niin saatiin pikkasen hairaisasutusaluetta, korkeampia tornitaloja tohon. Näyttää pikkasen paremmalta toi alue. Ja pikkasen on demandia oikeastaan aika paljon teollisuudelle tai noille officeille ja vähäsen asukkaille. Mä mietin, että meillä on tää alue tässä, me saatais tänne vielä vähäsen teollista laitettua. Itse asiassa näillä ei, onks näillä muuten etes, näillä ei ole medikalia, näillä ei ole palokuntaa täällä, palokunta on pakko laittaa. Mahtuuko se tohon, se mahtuu tälle puolelle, anarkilla laitetaan. Miltä se näyttää, jos se on kiinni tossa? Ei, siirretään sen noin. Itse asiassa sitä pitää siirtää vielä vähän. Noin. Nyt se on hyvä. Siinä on niitten oma palokunta. Miten poliisi? Poliisiikat täällä ei ole. Mä en tiedä tartteeko. Me voitais poliista suun. Laitetaan poliisi ja laitetaan se terveysasemakin. Medical clinic. Laitetaan se tonne. Itse asiassa ei. Me ei voida laittaa sitä tohon, kun toi on ainut paikka, mistä... Sitten me joudutaan laittaa nää kaikki tänne. Älysin juuri sen, että... Kun ne laitat tänne, niin ne ei pääse millään pois täältä. Ne joutuu kiertää koko helkkarin lafka, että ne pääsee tälle puolelle. Tässä kun on ton päätien varressa, niin ne pääsee joka puolelle. Nyt on ne siellä, joo, mutta laitetaan lisää teollista tänne. Mä mietin, pitäisikö mun vetää täältä... Mitäs nää tiet meni? Tuo tulee tänne päin. Pitäisikö mun vetää tästä välistä? Yksi tonne päin. Niin se mahdollistaisi vähän sen noitten liikkumista. Täytetään noin 3 lossia tosta. Ja miten täällä? Tänne tulee liikennevalot. Mä en halua tänne liikennevaloja. Mistäs mä sen sain muutettua? Tuosta. Ei, toi oli ajastettu noin. Tuo. Ei. Ei. No voi ihan ketun leipä. Manual traffic lights. Ei. Ah. Okei. Okay. Toi väistää. Tietysti näissäkin voidaan pistää tänua väistää. Risteävää liikennettä. Toi nyt on parempi. Ja nyt tulee taas pikkusen rakennettu. Tänne roskaa on. Inserator plant. Voisi olla se ratkaisu. Täällä yksi on jo. Laitetaan. Tää on tohon pari kappaletta noita pollution free inserator plantteja. Meidän teollisen tarve onkin tipahtanut saman tien nolliin. Eli se ei hirmu iso sit ollut kumminkaan. Mutta
Se mitä mä haluan tässä jaksossa yrittää, katsotaan onnistuuko se. Otetaan täältä, nyt oikein tiedä minkälaisen tien mä haluaisin vetää tähän näiden välille. Ehkä joku semmonen, mikä menee näin. Ja täältä puolelta samaan tyylinen. Mut se ei mene ihan suoraan. Ja siis tää voi mennä tohon. Noin. Muutama tie tolla lailla. Sit näiden välistä voisi mennä tämmösiä pienempiä teitä. En mä tiedä. En oikein. Sit kun mä en enää edes muista missä meillä oli. Täällä on tämmönen traffic pako ainakin yksi. Sit oliko meillä näissä täällä niitä. Täällä on huvipuista. Roller coaster. Voisin. Itse asiassa tehdään niin, mä puran nää tiet nyt vielä kaikki. Rakennetaan sen mukaan, minkälainen se on se huvipuistolaite. Mä pistän semmosella pienemmällä tiellä, koska tai itse asiassa pistetään ne näillä. Zonable pedestrian stone tiny road. Koska mä en halua, että tänne oikeesti edes tulee autoja. Mä ajattelin, että mä vedän cable car radan tosta jostain tältä alueelta tänne. Se tulee johonkin tähän, eli toi vois tulla sitten tosta. Jätään tota vähän pidemmälle. No miksi se nyt jätti tohon? Onks tää semmonen, että tää pitää vetää? Jaha. Et pitääkö tää nyt vetää sit niinku kerrallaan? Vedetään se tohon, joo, mikä jää. Se tulee jostain täältä. Niin, olisiko se ehkä tosta? Noin. Tommonen alue ensin. Mietitään tohon. Ne on täällä ne cable cart. Stop. Endline cable car stop. Okei. Okay. Pistetään se tohon. Pitäisikö tää toinen laittaa tänne sitten? Ei mene muuten tohon täydellisesti. Buena. Hei, miten muuten kävi meidän sähkölle nyt kun toi linja katkesi tosta? Itse asiassa tota linjaa ei enää tarvita tossa. Eli nyt meillä on cable car rata tossa. Mä haluun nostaa tota. Tää näyttää tyhmältä, kun se tulee noin. Okei, eli ei. Pistetään se uudestaan tää. Yhdistyykö se? Tää musta tuntuu, että se ei yhdistyn. Okei. Okay.
Nyt näyttää paremmalta. Yes. Hyvä. Nyt on parempi. Nyt ne on yhdistyneet. Ja mitä mä haluan tälle alueelle tehdä, niin... mulla on täällä... Itse asiassa ne oli täällä. Täällä on kaksi rollercoasteria. Sitten mulla oli... Katsotaan sitten täältä. Mä löydän näillä sen paremmin. Bumper Car. Burger King. Kentucky Fried Chicken. Burger King voisi olla tälle alueelle hyvä. Laitetaan tuohon, jos se suostuu rakentamaan. Ei ollutkaan. Mikä tossa on? Small Bumper Car. Se voisi olla ihan hyvä tossa. Mitä muuta? Boosterbot. Vitsi, kun mä en muista mitä muita mulla on näitä juttuja. Roller. Mulla on kolme... Itse asiassa ei suostunut rakentaa sitä. Mulla on kolme erilaista... Rollercoasteria. Mä luulen, että mä tuon tuon tänne yhden. Eli täältä. Ei viedä samasta kohtaa, viedään pikkasen eri kohdasta. Tossa. Tää voisi jatkuu tonne päin. Noin. Sitten tuodaan tää. Laitetaan se tohon. Nyt siellä on muutama erilainen rollercoasterin bumperkaaret. Mitähän muita täällä oli? Vitsi kun mä en muista, mä latasin aika paljon huvipuistolle. Fun Park. Minkälainen tää on? Itse asiassa tää on niinku itse asiassa puisto. Tää varmaan sopii tähän näin. Ei. Tää on arkipot päällä. Mitä sä tohon? Tuohon noin. Ja... jalkapallokenttä. Kun mulla oli joku... joku space shot. Joo. Tämmönen laite oli kans. Mä ajattelin, että mä voisin lisätä tänne muutamia näitä laitteita. Ja sit jossain vaiheessa käydä kattoo workshopista lisää ja lisäiltäs niitä sitten aina tänne sitä mukaan. Mä voisin mennä tohon. Tosta vois mennä itse asiassa. Toi ei jäte suora toi tie, tää kettu. Noin, paljon parempi. No. Tosta voidaan vetää tie tänne. Ja vaikka tosta läpi, noin, hyvä. Tämä Space Needle. Tää tohon. Ja... Stadiumi olisi täällä kans. Statue of Wealth. Tää sopii varmaan tänne hyvin. Pistetään se.
Mistä löytyy sopiva kulma sille? Itse asiassa toi on varmaan ihan hyvä paikka tossa. Expo Centeria meillä ei ollut. Kävisikö se tänne? Tää on ehkä vähän turha iso rakennus. Roller. Meillä oli vielä yksi. Meillä on tää iso roller coaster täällä. Tääkö mahu? Slope is too steep. Pistetään se tohon noin. Ja tästä voidaan laittaa sitten. Noin ja... Pystyks tää jatkuu? Tää ei pysty jatkuu tosta. Pistetään toi tonne. Jatketaan tuosta. Noin, nyt meillä on siellä jo jotakin. Muutamia rakennuksia. Vedetään vedet ja meidän teollisen tarve muuten on taas kasvussa. Mikä on toisaalta ihan jees. Se voisi tietää sitä, että tehdään seuraavaksi officeja. Niin varmaan laitetaankin. Ja tuolta puolelta. Noin. Ai tuolta jää vielä pikkasen. Ja mulla tuodaan tosta tonne. Ja... tuolta. Noin. Nyt on koko alue täynnä. Täynnä. Vesi on ihan jees. Paitsi että tietenkin se, ne putket voi yhdistää myös tänne olemassa olevaan. Näin. Sähkö. Venetään tota. Noin. Nyt niillä on sähköä. Mä en muista yhtään, oliko mulla mitään muuta. Mitähän muuta huvipuistolaitteita niitä oli. Ghost. Mitä toi on? McDonald's. Pystyisikö tänne rakentaa McDonald's? Suostuisko tän? Mäkki rakentumaan. Totta kai täällä pitää... Ei. Mä en ymmärrä, miksi noi ruokapaikat ei suostu rakentumaan. Mä muistelisin, että mulla on jotain muitakin. Subway restaurant. Subway ainakin rakentuu, mutta katsotaan, tuhoutuuko se samaan tien. Olisi ihan hyvä, jos Subway ei tuhoutu. Mitä nää on? Okei. Okay. Kyllä se ainakin rakentui. Yksi tietysti, minkä tänne voisi rakentaa kans, niin on metro. Koska metrolinja menee tossa ihan hetken matkan päässä. Niin sen kun rakentas, niin se varmaan... Ei noi pysy täällä noi. Fountain Plaza, se voisi olla tossa aika hyvä. Ei noin rakennukset täällä pysy, se on vähän harmi homma sinällä, että yleensä tämmöisessä paikassahan aina on myös tota joku ruokapaikka. Täällä ne ei näitä haluavan pysyä. Katsotaan, jos täältä löytyisi. Toi me rakennettiin jo. Roller coaster. Ja tuo vesitorni. Mini soccer field.
Miksi ei? Miksi ei? Laitetaan semmonen tonne. Se nyt ei ihan huvipuiston laitteisiin kuulu. No, mä kattelen jossain vaiheessa lisää. Okei, täältä puuttuu tietenkin. Laitetaan se tänne nyt. Siis voidaan laittaa tohon, medical clinic. Poliisi. Tohon noin. Ja palokunta. Tohon noin. Nyt on, ne on ainoat rakennukset muuten, miten mitä täällä on. Nyt toistaiseksi. Katsotaan mitä tänne muuta sit saadaan. Miksi tuolla ei ole sähköä? Okei. Okay. Ei, noin. Toi nyt on alku meidän huvipuistosaarelle. Pitäisikö se olla oma district? Se voi olla meidän oma linnanmäki. Voidaan nimetäkin se. Pitää katsoa workshopista lisää noita. Lisää noita tota... Lisää noita erinäisiä huvipuistolaitteita, mitä tänne voidaan laittaa sitten. Onks täällä käyttöä? 8. No kyllä siellä joku näyttää autolla ajavan. Aiku kivaa. Mutta jälleen kerran kiitos seurasta. Oho, laitaanko mä 2 noita mukaan? Näköjään jää. No, ei sillä ole väliä. Kiitos jälleen kerran seurasta ja jättäkää peukutuksia, tilatkaa kanava, jos olette uusia, niin me palataan asialle seuraavassa jaksossa. Se on jälleen kerran. Kiitos seurasta ja morjens!